No ollaan säästetty merkittävä määrä rahaa. Ollaan päästy kiinteistöjen lämmityksiin sillä tavalla käsiksi, että näitä lämmitetään varmasti edullisella sähköllä ja se tuottaa säästöjä ja kilpailukykyä yrityksille. Ilpo Nylander, ollaan Mammutti-Hirrellä Ylikiimingissä. Mammutti-Hirsi on perheomisteinen hirsitalovalmistaja täällä Oulun Ylikiimingissä ja valmistetaan hirsirakenteisia omakotitaloja, loma-asuntoja ja julkisia rakennuksia. Meillä syntyi tarve näille Åmanin palveluille siitä, kun meillä on iso sähkölämmitteinen kiinteistökokonaisuus täällä ja sähkön markkinahinta vaihteli ja vaihtelee edelleenkin merkittävästi ihan vuorokauden aikana. Sieltä syntyi tarve älykkäälle ohjaukselle näihin lämmitysjärjestelmiin. Ratkaisu on oikein helppokäyttöinen portaali, jolloin päästään tähän meidän kiinteistökokonaisuuteen vaikuttamaan sen energiakulutukseen ja käyttöaikoihin ja päästään sitä kautta säästämään. No, järjestelmä on antanut meille mielenrauhaa siitä, että me käytetään varmasti sähköä kustannustehokkaasti. No, siitä saadaan paljon myös informaatiota semmoista, se tulee niin kuin kaupan päälle se tietoisuus näistä kiinteistön tiloista ja myöskin kustannustietoisuus siitä kokonaisuudesta. No, tätä voi hyödyntää esimerkiksi sillä tavalla, että kun oli tulossa tämmöinen pitempi pakkasjakso, niin me etukäteen pystyttiin lämmittämään nuo lattiat semmoiseen lämpöön, että me varattiin sinne energiaa edullisen sähkön aikana, jolloin sitten ne kalliin sähkön tunnit voitiin niin sivuttaa ilman minkäännäköistä käyttöä. Kyllä Åmania voi oikein lämpimästi suositella kaikille yrityksille kumppaniksi, että sieltä saa sanojensa mittaista palvelua ja tuotteita.